olemme tällä hetkellä Helsingin Kampissa Rate-koulutuksen järjestämässä päivän mediakoulutuksessa, joka on tämmöiselle kokeneelle markkinoijalle ja viestijälle suunnattu. Mua kiinnosti tiedottaminen tietenkin, mutta että oli musta otsikoitu hyvin, eli kokeneen tiedottajalle, mikä kertoo siitä, että on tulossa jotakin sellaista, mistä on varmasti mulle hyötyä, eli ei ihan perusasioihin mennä, vaan sitten eteenpäin. Meillä on ollut erilaisia median edustajia kertomassa erilaisia ajankohtaisia asioita liittyen viestinnän ja median murrokseen, TV-puolta, verkkopuolta, printtitoimituksesta. Huippuammattilaisia, joilla on ollut pitkä kokemus, eli näkökulmaa siihen, mitä kertoo. Tiedottaminen on jatkuvaa opiskelua tässä maailmassa, jossa media muuttuu ja pitää ottaa haltuun uusia välineitä.